hetkisen kuluttaa keskustelee. Six rounds. Punaisessa kulmassa on mies. Itsekemistä Belgiasta, jolla on 16 voittoa, 27 tappiota ja 4 ratkaisematonta. Tänä aamuna punnituksessa 67,7 kiloa ja hän on punavalkeissa väreissä. Introducing in the red corner, wearing blue red trunks from Itsekem, Belgique. 16 wins. 27 losses and 4 draws, weighing 27.7 kilos, Marino Montaigne. Ja sinisessä kulmassa Satakunnasta, Porista, Miamissa harjoitteleva, 7 ottelua voittanut, 1 hävinnyt ja 7 tyrmännyt. Amatöörien maailmanmestaruus, hopea, olympia, pronssia. Tänään tähän välisarjaan painanut punnituksessa 66,9 kiloa. Now introducing with green and white trunks from Pori, Finland, training in Miami, USA. 7 wins, 7 KOs, 1 loss. Weighing 66.9 kilograms, the former Olympic vice champion, World Championships vice champion, Jyri Tšel. No niin, nyt ovat kehässä Jyri Tšel ja belgialainen Marina Montaigne. Ja Tšellin ensimmäinen kotimainen ammattilaisottelu alkaa. Hänhän teki päätöksen ammattilaiksi lähdöstään suurin piirtein tarkasti vuotta sitten. Kyllä. Ja tämä Marino Montaigne on monivuotinen Belgian mestari. Hän on useaan otteeseen ollut tuolla kehässä 10 erää. Joten tämä hän on todella mukava mittapuu Jyri Tšellin tämänhetkisille kyvyille. 180 senttinen Jyri on näyttää hieman pidemmältä, kun tämä partaa jonkun verran leukaisessa ojaksi kasvattanut belgialainen. Belgiahan ei ole aivan suurimpia nyrkkeilymaita, eikä siellä suuria tähtiä tällä hetkellä ole. Perinteitä heillä on kyllä paljonkin, ja kyllä siellä kilpailuja paljon pidetään. Ja siellä on muutamia kymmeniä tuollaisia eri tasoisia nyrkkeilijöitä. No niin, kello soi. Ensimmäinen erä. Jyri Tšel on selvästi ulottuvampi. Hän käyttää suoria iskuja. Oikea on taas tuossa varuillaan. Kyllä. Montaigne ei ainakaan lähde yrittämään tässä ensimmäisellä minuutilla mitään yllätystä. Pikemminkin tuollaista väistelevää puolustusta. Kyllä. Ja Jyri sitten takailee tietenkin tässä aukkoa vasemmallaan, ottaa tuntumaa. Katsotaan sitten, minkälaisen yrityksen hän tässä tekee. Yleensä ne ovat olleet aika tehokkaita. Kyllä, Montaigne muuten suorittaa muutamia vartaloväistöjä. Tosin itse lyödessään hänen leukansa oli hieman pystyssä. Ja sehän on tietysti aina vaarallista, kun vastassa on Jyri Tšellin tapainen iskiä. Niin, ainoat iskut, mitkä Montaigne löi, menivät kyllä ohi. Kyllä. No, Tšellin oikea osui voimalla Montaignen vartaloon. Montaigne ryntäsi lähiotteluun, mutta ei saanut siinä mitään. Jälleen Tšellin oikea läsähti tuonne Montaignen vartaloon. Mutta nyt sai myöskin Montaigne oikean suorassa perille. Hän sai Tšellin nenä hieman punoittaa. Nenänvarsi hanska osui siihen. Siinä ei kuitenkaan ollut pahemmin voimaa. 1,5 minuuttia mennyt ensimmäistä erää. Jyri Tšel selvästi kuitenkin hallitsee tätä ottelua. Jyri voitti yhden otteluistaan 1 minuutin ja 5 sekunnin kuluttua Cecil Robinsonin, ettei tästä nyt ainakaan nopeinta voittoa tule. Ei tule, ja jos tulee. On ollut puhetta
paljonkin siellä Floridassa tästä Chellin ylävartalon liikkumisesta. Siihen on tullut hiukan parannusta. Ja Angelo Dundee totesikin, että 180 amatööriottelun miestä, joka Chellon ei voi lähteä muuttamaan hetkessä. Siinä saattavat hänen tyylinsä saattaa seota täysin. Niin Angelo taisi olla sitä mieltä, että olisi voinut aloittaa tämän ammattilaisuran vähän aikaisemminkin, ja Jyri itsekin oli jo kerran sitä mieltä. Jyri Chellin nyrkkeilyhän perustuu vielä, nyt kun ollaan kuuden erän otteluissa, niin hänen erittäin nasevaan lyöntivoimaan. Niin hyvä oikea. Toinen perä. Nyt oli vähän kamppailun makua jo, mutta kyllä, Montaigne näyttää olevan sitkeä naapuri. Kyllä, ja otti kiinni niin taktisesti hyvin. Ja nyt kongi kumahti ensimmäisenä päätteeksi. Tämä erä meni kyllä minun mielestäni selvästi Jyri Chellin nimiin. Hänellä oli puhtaat ja painavammat osumat. Kyllä ne olivat, että vaikka hän ei siinä lähtenytkään mihinkään, niin muuta kuin varman päälle iskemään tehokkaita suoriaan, niin tällä tyylillä hän aikoo ilmeisesti kypsyttää nyt belgialaisen. Ja tämä nyt yritti siinä pari kertaa ja otti kerran syliksi, että ei mänttäin nyt mitään todellakaan ihmeitä esittää, mutta ainakin hän nyt on ottelun toinen erä on tämän jälkeen alkamassa. Jyrihän on nyt ensimmäisen erän voittojakin kaiken kaikkiaan kerännyt 4 kappaletta. Ja kolmanteen erään asti on yksi ottelu kestänyt. Kyllä, ja oikein tarkkaan lasketa. Ja nyt lähdetään toiseen erään. Jyri Chell lähtee päättäväisesti eteenpäin kehässä. Hän harhautti vasemmalle ja lyö oikeaan tuonne vartaloon. Siinä meni tunnustelija vasenkin perille, mutta Jyri ei vielä oikein löynyt tuota oikeansa sillä voimalla eikä teholla, mikä sieltä vielä Jyri on nähtävästi saanut hieman ohjeita pitää hanskojaan ylempänä, koska hän on kohottanut ne tuonne poskipäiden korkeudelle, ja se on todella johonkin älykäs neuvo, koska Montaigne on pari kertaa päässyt sivaltamaan myös takaisin noilla suorillaan. Montaigne meni kerran vähän pää edellä kohti Chelliä, mutta jäätuomari joutui sitten komentamaan irti, mutta ei se nyt mikään kovin epäpuhdas tilanne ollut. Belgialainen on kuitenkin puolustavalla kannalla. Kyllä. Hän hieman joustaa noiden Chellin voimaiskujen alta pois. Nyt Chell osui mainiosti vasemman käden suorallaan, jatkoi oikealla. Montaigne nyt on oikea. Kyllä, tässä nyt tuli lattian lyönti oikealla suoralla. Jyri Chell osoitti muuten, hän jatkoi välittömästi toisella iskulla ennen kuin Montaigne ehti kanveesille. Ja kehätuomari Erkki Meronen antaa sittenkin ottelun jatkoa. Tässä oli hieman epäselvä tilanne. Yleisö hakkaa jaloillaan. Jyri Chell on heidän suosikkinsa tänään täällä täpötäydyssä kisahallissa. Nyt osui Chellin oikea voimalla. Ja Montaigne putosi kasvoilleen tuohon kanveesin pintaan. Erkki Meronen suoritti luvunlaskun, mutta Montaigne kulmasta lensi avustajan pyyhe. Ja ottelu on päättynyt toisessa erässä Jyri Chellin vakuuttavaan tyrmäysvoittoon. Montaigne siellä, Jyri Chell kävi kättelemässä Montaignen avustajia. Nyt he halaavat siellä toisiaan. Nyrkkeily on kovuudestaan huolimatta rehtien miesten rehtiä kamppailuja. Siellä Montaigne, hänelle näytti tulleen pieni
Nyt saatte nähdä ensimmäisen lattialyönnin. Chellin vasen osui, oikea, vasen. Jyri hakee paikkaa. Ja näin osui hänen oikeansa. Ja ennen kuin Montein oli menossa kanveesiin, niin Jyri osui toisen kerran häntä tuolla oikeallaan. Ja nyt saatte nähdä toisen lattialyönnin. Jyri Chellin oikean käden vastaisku osui suoraan rynnistävän Monteinin leuan kärkeen. Ja peli oli tällaisella. Ja näin kehätuomari Raimo Häyrinen julisti Jyri Chellin tyrmäysvoittoa.